kaikille, mä oon Aapo, tässä on Juuso. Me ollaan Jokelas. Meillä on täällä tämmöistä vähän sipsiaiheista videoa. Juuso voi kertoa enemmän. Elikkäs me maistaa tänään Pringles Hot Sarjan kaikki sipsit. Aloitetaan miedoimmasta, jatketaan tulisimpaa. Me kerrotaan niistä mikä on paras, onko joku pettymys, onko joku yllättäjä. Te saatte tietää kaiken tässä videossa. Sitten tiedätte mitä kannattaa ostaa kaupasta. Aletaan nyt maistelemaan nyt yksi kerrallaan. Nähdään kohta. Ensimmäiseksi Pringles Hot and Spicy. Tää on ilmeisesti kaikista miedoin niistä. Kaikista miedoin. Tää on vähän isompi törppö kuin muissa. Joo, se on yksi havainto, että se on. Me avattiin ne valmiiksi, niin ei tarvitse sitä katsella. Otas tosta tommonen reilu läjä ja Sitten maistetaan. On hyvä. Tässä on tämmönen miedo tulisuus. Sai maistaa. Ei ihan heti, mut hyvä. Tää on hyvä. Tää on aika klassikko. joo. Näitä on tullut syöty pikkuväästä asti. Mä annan täällä 80 pistettä. 80 pistettä. Aika selkeä. Yllättävän paljon, mutta tää on aika perus. Mä antaisin niinku 45. Yhden tähden Hot Sarja Sour and Cream Flavor. Eli yhtä astetta kai tulisempi kuin äskeinen. Pistetään maistaa. Sour and Cream on mun mielestä ainakin lemppari niistä ihan normaaleista. Onko se niinku Tuo on se vihreä. vähän niinku Broadway? Niin, no se vihreä Bellingers tuli. Hetkinen. Ei oo minkäännäköistä polttoa. Eikä maku oikeastaan. No oikeastaan maistu miltään. Siis Tosi miaka maku. Eikä polta yhtään. Ei yhtään. Tää menee ihan vauvaisuudellekin. Ei purkki on paljon pelottavampi kuin maku. Jep. Näissä ei juo maku, se on ongelma. Tää ei mene. Helposti pystyy syömään paljon nopeasti. Mä annan Kevyt chipsejä. siis mä annan 50. Se on aika paljon. Mä annan 30. Mä tykkään jo sour creamin mausta kuitenkin. Kun mä en oikeastaan maista tästä mitään. Se on sillä selvä. Sweet chili. Sweet chili, taas ehkä pykälää. Yhden chilin tääkin. Vähän pelottavampi purkki. Vähän pelottavampi. Mustapunainen. Niin. Aina pelottava kohta. Aina punaista. Pistetään maistelle. No sipsit ei kai pelottavan näköisiä. Purkki on. En tykkää. Ei tää olisikaan mitään. Miksi tässä lukee hotdog-purkissa? Siis tää aluksi antaa semmosen kuvan, että tässä tulee niinku joku tulinen kohta, mutta tässä ei tuu. Ei minkään näköistä. Aika sweet chili. Mä oon valmis. Mä annan Tää on ihan paska. ihan paska. Mä annan 5. Oi! Hieno potti. Hyvin heitetty. Chili lime. Meksikan chili lime. Nyt siirrytään 2 chilin asteikolla. Eli tulisempaa päin. Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Näissä alkaa olla väri näissä sipseissä. Se maistuu miltään. Ihan pikku. Aika paska. On aika paska. Tää on niinku mieto versio siitä paprikapakuisesta Pringlesista. Tää on Mexican chili. Tarkoittaako se nyt chili? Tässä maistuu pelkkä lime. Tulisuus ei taaskaan. On vähän enemmän kuin noissa edellisissä. Joo, vähän enemmän. I'm done. Paska. Mä annan 10. BBQ Ribs. Karseen makuajatuskin. Musta on just hyvä. Mä laittoin koko kasasuu sit kerran, niin näytät, että sä tykkäät siitä. No mäkin maistan tämän verran. Näissä on ihan ruskettava vielä. Savunen tuoksu. Ai siis kaikki käydään. On hyvä ottaa. On hyvä. Tykkääks sä? Mä en tykkää yhtään. Savunen. Mä tykkään niinku barbecuessa muutenkin. Kaikesta sellaisesta.
Nää on kyllä murenäköisiä. Nää on aika ohut ne sipsit. Aina. 30. Ihan maksimi. Se on vähän yläkanttia. Kyllä tää on paras tähän mennessä. Annetaan 80. Okay. Viimeisenä Kaikki tulisin 3 tähden. Cheese and chili. scary. Pelottava. Hankalasta. Siellä on haamuja Ai kaikki. saatana. On pelottava. En tiedä onko juusto niin sippin makunakaan hyvä. Tämmönen on Artollekin. Onko se nälkäinen? Katsotaan. Viimeksi ei maistunut. Voi! Ei se ei oo nälkäinen. Ei oo nälkäinen. Noniin, sit maistetaan. Maistetaan. Hyi saatana mikä haju. Hyi saatana mikä maku. No ei. Nää ei oo tulisia. On näissä vähän. Siis kyllä näissä on semmonen tulisuuden tuntu tulee suuhun, mutta ei nää silleen tulisia. On niin inhottava makuneet. On kyllä karsesarjata. Sinne lens. 1 piste. 1 piste. 1 piste. Mä annan 15. Kiitos. Eli tässä on mun lemppari. Tässä on Juuson lemppari. Tää oli paras mun mielestä. Vähän mieto, toi ei maistunut miltään mun mielestä. Tässä on vahvin maku kaikista. Noissa. Siis on tää paljon parempi noihin muihin verrattuna. Mä sanon, että tää on paras. Tässä oli paras maku. Anna mä maistua yhden semmoisen vielä. Maista semmonen vielä. Smoking pepper rips. Ihan vitu hyvä. Ei oo. Tää on niinku ainoa mitä mä voisin ostaa kaupasta. No se juusto oli kauhean paskaa. Älkää Se oli ostako. paskaa. Älkää Älkää ostako. missään nimessä. Älkää edes kattoo sinne suuntaan. No niin. Seuraavaksi testaillaan jotain muuta tai syödään jotain muuta. Ei mitään. Noniin. Kiitos kun katsoitte ja Kiitos. nähdään ensi videossa. Moro. Moro.